Oletko päässyt muuten terveyskeskuksien kautta hoitoon? Oletko päässyt lääkäriin? Mä haluan puhua nyt siitä. Meillä on parin kuukauden kuluttua aluevaali. Arvatkaa, mitä siellä päätetään. Siellä päätetään, pääset sä hammaslääkäriin, miten sä pääset terveydenhuoltoon, miten sä pääset leikkauksiin. Ja sua ei muka kiinnosta nämä vaalit. Älä tuu sit valittaa sen jälkeen, että mä en oo päässyt hoitoon, mä en oo päässyt hammaslääkäriin, jos ei sua kiinnosta edes äänestää näissä vaaleissa. Ja valita semmonen ehdokas, joka ajaa sun asioita. Jos sä et oo kipeä nyt, niin jonain päivänä sä voit olla. Ja silloin sä tarvit tätä terveydenhuoltoa, joka nyt rakennetaan Suomeen, joka on täys susi. Sun pitää lähteä vaaleihin, antaa sun oma asiantuntemus, mitä sä ajattelet tästä, ja lähtee äänestämään. Kyllä sä sit jälkeenpäin valitat, että mulla oli terveyskeskuksessa kuukauden jono ja mä en päässyt hoitoon ja mä oon kipeä koko ajan. Tai sit sä valitat, että mulla on hammas särkenyt 3 kuukautta enkä oo päässyt hoitoon. Näin tapahtuu aika monelle. Eli nyt sun kannattaa oikeesti miettiä, että mitä nämä vaalit on. Entäs jos palokunta ei tuukkaan ja sammuta sun taloa, kun se palaa? Siellä on pelastuslaitos mukana. Ajattele sitäkin, sekin kuuluu tähän asiaan. Aluevaalit päättää kaikista näistä asioista. Ja tiedättekö te mitä? Hei, jos äiti ei saa semmoista hoitoa, kun se tarvii, tai isoäiti, niin sit sä vingut ja valitat kaikille siitä asiasta. Äidille ei löytynyt hoivakohtia. Äidille ei löytynyt sitä ja isälle ei löytynyt tätä. Älä sit valita jälkeenpäin, jos et edes käy äänestämässä. Tiedätkö muuten mitä? Mun kaverille piti tehdä lonkkaleikkaus. Se joutui 5 vuotta odottaa. Ja se sanoi, että se ei mene äänestää aluevaaleissa. Mä sanoin, että älä sit valita. Nämä on niin tärkeät vaalit ja ne koskee just näitä asioita. Sä oot pöllö, jos et käy äänestämässä. Ja tiedätkö mitä? Sä oot vielä pöllömpi, jos et äänestä Liike Nytiä. Muista, että sulla on myös mahdollisuus päästä ehdokkaaksi mukaan. Ota muhun yhteyttä, lähetä sähköposti, jos haluat lähteä ehdokkaaksi. Jos sulla on jotain kysymistä tästä, niin ota yhteyttä. Ja miksi sun pitää äänestää Liike Nytiä tähän loppuun? Koska me kuunnellaan ihmisiä, me tehdään meidän päätökset asiantuntemuksen mukaan ja meidän mielestä tämä systeemi, jota tällä hetkellä rakennetaan, ei toimi. Jos sä oikeesti haluat tutustua meidän juttuihin, niin mene meidän sivuille liikenyt.fi.